Ennen kuin aloitetaan uuden konsernin perustaminen, niin katsotaan ensin vähän, millaisia edellytyksiä konsernin käyttöönotolle on ja minkälaisia valmistelevia toimenpiteitä olisi hyvä tehdä ennen konsernin luomista. Ihan ensimmäisenä kannattaa varmistaa, että kaikilla konserniin kuuluvilla yrityksillä on aktivoitu konsernikäsittely-lisäpalvelu NetVisor Storesta. NetVisor Storeen päästään täällä NetVisorin käyttöliittymässä klikkaamalla täältä oikeasta yläkulmasta löytyvää Store-painiketta. Mennään tänne NetVisor-palvelupaketit välilehdelle. Ja täältä sivun alalaidasta löytyy lisäpalveluita, joita voidaan halutessaan ottaa käyttöön. Ja täällä ihan viimeisenä löytyykin konsernikäsittely omana kohtanaan. Jos osio ei ole vielä käytössä, niin tähän tulee ota käyttöön painike, ja siitä kun klikataan, niin palvelu kytkeytyy saman tien NetVisoriin päälle. Tässä kannattaa huomata, että kaikilla konserniyhtiöillä täytyy olla tämä lisäpalvelu käytössä, muuten konsernin perustaminen ei onnistu. Seuraavaksi kannattaa varmistaa, että tililuettelot on samanlaiset kaikissa yhtiöissä. Yksittäiset tilit voi olla kyllä nimettynä eri tavalla eri yhtiöissä, mutta se tilien numerointi ja ryhmittely pitäisi olla yhteneväisiä kaikissa näissä yrityksissä. Jos on sellainen tilanne, että tilien nimissä on hieman eroa konserniyhtiöiden välillä, niin silloin NetVisorissa konserniraportoinnissa näytetään tilin nimenä aina se nimi, mikä on käytössä konsernin eliminointiyhtiön tilikartassa. Helpointa on varmistaa, että tilikartat on varmasti yhteneväiset kaikkien yhtiöiden kesken, on käyttää tililuettelon kopiointityökalua. Silloin käytännössä riittää, että esimerkiksi emoyhtiön kohdalta tehdään tilikartta valmiiksi, ja se sama tilikartta kopioidaan sen jälkeen kaikkiin muihin konserniyhtiöihin. Se tililuettelon kopiointityökalu löytyy NetVisorista aina täältä yritysvalikosta, ja täältä löytyy tililuettelon kopiointityökalu. Tarkemmat ohjeet tämän työkalun käyttöön löytyy ihan meidän tukisivustolta. Myös tilikaudet täytyy olla jo valmiina perustettuina kaikkiin konserniyhtiöihin, eli tämä asia kannattaa vielä varmistaa ennen sitä konsernin perustamista. Tilikausien hallintaahan pääsee täältä NetVisorista, kun mennään taloushallintoon, tilinpäätökseen, ja täältä löytyy välilehti tilikausien hallinta. Ja tosiaan tilikaudet täytyy olla kaikilla yhtiöillä täällä valmiiksi perustettuna. Ennen kuin konserni muodostetaan, kannattaa vielä käydä jokaisessa konserniyhtiössä luomassa asiakas- ja toimittajarekistereihin muut toiset konserniyhtiöt. Jos tämä tehdään jo ennen kuin konserni varsinaisesti perustetaan, niin silloin NetVisor laittaa konserniyhtiön valinnan automaattisesti päälle näihin asiakas- ja toimittajakortteihin. Tämä helpottaa myöhemmässä vaiheessa asetusten tekoa, ja silloin myöskin myyntilaskut, ostolaskut, mitkä konserniyhtiöille tehdään, niin ne merkitään automaattisesti konsernitapahtumiksi. Totta kai asiakkaat ja toimittajat voidaan perustaa myös jälkikäteen, kun konserni on jo muodostettu, mutta silloin näille asiakas- ja toimittajakorteille täytyy aina jälkikäteen käydä tekemässä käsin tämä konsernivalinta. Helpoiten konserniyhtiöt saa perustettua muiden yhtiöiden asiakas- ja toimittajaluetteloihin niin, että tehdään näistä siirtotiedosto ja ajetaan siirtotiedostot kaikille yhtiöille. Tukisivustolta löytyy hyvät ohjeet asiakas- ja toimittajatietojen tuontiin, ja sieltä on ladattavissa myös valmis CSV-tiedostopohja, jota käyttämällä saa sitten tiedot helposti siirrettyä.
Kannattaa myös huomioida, että konsernin perustamiseen tarvitaan käyttäjä, kenellä on käyttäjähallitsijan oikeudet, eli KH-rooli. Ja vielä viimeisenä, konsernin muodostaminen aloitetaan aina niin, että ollaan ensin kirjautuneena sinne konsernin emoyhtiöön. Katsotaan sitten seuraavaksi, miten uusi konserni käytännössä sitten luodaan NetVisoriin.